Noni, morjesta. Se olisi taas riistaruokaa reseptin äärellä ja tällä kertaa meillä olisi ohjelmassa tehdä hirvenposkia haudutella tuolla uunissa ja pehmeäksi ja siihen vähän kasviksia sekaan ja perunamuussia sitten lisukkeiksi. Sellaista. Ei taida olla ihan hirveän yleinen ruoka, mikä hirvenposki. Naudanposki ja possunposki on jonkun verran reseptejä alkaa tänä päivänä olemaan ja moni jo tehnyt, mutta hirvenposkia on aika harvemmin nähty. Viime vuonna otin itse ensimmäistä kertaa, kokeilin millaisia tulee ja kyllä oma suuhu oli kyllä oikein toimiva tuote. Ja tänään tehdään ihan videolle, miten siitä tehdään hyvä maukas ruoka. Käydään tässä vaiheessa katsomassa ensiksi välissä, miten ne posket sieltä hirveän päästä otetaan, että ei ole kovin kummonen homma, että siitä vaan nahka pois päältä ja leukan luuta pitkin kovertaa sen lihapala sieltä pois ja hyvän näköisiä lihapaloja sieltä tulee ja sen jälkeen katsotaan vielä miten siitä poske siivotaan sitten kotikeittiössä loppuun, että riittää siellä majalla kautta lahtipaikalla sitten, niin semmonen karkea irrottelu niin säilyy kyllä kotiin asti ihan hyvin. Palataan sen jälkeen asiaan. Tuosta luuta myötä kun lähtee. Siitä löytyy meille boski. No, siitä yksi. Noniin, siihen jää tuo rauhanen vähän jumiin. Voi ottaa ne sitten kotona pois. Noniin, siinä meillä on 2 noita hirvenposkia, mitkä otettiin sillä jahtimajalla irti, niin lähdetään tässä vaiheessa tekemään tää tarkempi siistiminen näille paloille. Löydetään nämä kalvot ja muut ylimääräiset pois tästä. Tyyli on vähän vapaanen putsaamisen kanssa. Tää paksu kalvo on tässä posken päällä, niin sinne vaan veistä alle ja tässä on vähän näitä rauhasta, niin ne on tietysti kiva saada pois, niin mitä ei kukaan tykkää syödä. Niin sit vaan tuolta veitselle kalvoa pitkiä. Aika paksu, niin lähtee semmosessa muutamassa osassa niin parhaiten. Ihan turha yrittää saada yhdellä kertaa kaikkea pois. Saa tuossa tuo isoin paksu osuus pois, niin siihen jää tää peruslihaskalvo ja tuolta pois. Ja ei muuta kuin taas tuonne veistä pujottamaan alle ja veistellään nämä kaikki paksummat kalvot tästä pinnasta pois. Tuonne väliin jää noita kalvoja, mutta sehän nyt ei haittaa, että ne kyllä sulaa
sinne padan sekaan kyllä on ihan hyvin. Että. Mutta aina mitä vähemmän näitä on, niin sitä mukavampi se on sitten syödä. Tää on kumminkin tää pintakalvo, niin tää on aika paksu. Se haittaa, jos sinne vähän lihaa jää. Niin. Noin. Tuolla on vähän pintakalvoa vielä. Terävä veitsi tässä hommassa on kyllä ihan tarpeen, koska tää on kumminkin aika paksua sitten. Ihan hirmuterävä veitsi ei kyllä miullakaan ole. Että tuolta noita kalvon reunoja voi vähän ottaa täältä reunoista, mutta tää toinen puoli, täällä on vähän karvoja vielä. Tuossa on tommonen soirni. Ja vaan silleen, että tää liha itsessään on siisti, että se ei välttämättä tarvitsisi olla mitään semmosia just tällaisia pieniä lerpakkeita, niin sitä siistimpi saadaan sitä koko itse palasta. Että jos nyt on jotakin muita lihoja samaan aikaan pilkottavana, niin ei muuta kuin jauheliha kasaan vaan noita mukaan. Täältä takapuoleltakin niin otetaan vaan kalvoja siitä mitä tässä näkyy, niin enimpiä pois, ei tarvii kaikkia tosiaan. Ja niitä menee tuonne lihaa alle kyllä sitten vielä reilusti. Niin näkyvät kalvot se riittää. No, se alkaa näyttää aika hyvältä. Otetaan vielä tuosta vähän. Ja tuolla on vähän karvoja jäänyt. Näitä voi sitten kylmällä vielä huuella, mutta niin otetaan vielä tuosta vähän pintakalvoa. Sillä lailla. Tämä riittää aika lailla. Ja näkee jää vähän tonne kerroksiin noita kalvoja, mutta ne kyllä sulaa sinne padan joukkoon aika hyvin. Tuossa on vielä vähän tuommoista pintakalvoa. Siinä on tietysti lihaa niin päällä, mutta niin tuohon nyt on tuommoinen pintaan jäänyt, niin pikkasen parturoidaan siitä. Noin. Tuossa on karva taas. Nämä karvoja aika hyvin kyllä kertyy tonne. Vielä karva. Sellainen. Se on niin aika tämmönen, näkee tosta, että on lihaskudosta tuolla tosi paljon välissä, mutta niin sen kun hauduttelee oikein pehmeäksi, tulee semmonen tosi hyytelömäinen ja hyvän makuinen tästä lihasta. Ja todella pehmeä, ihan vois käytännössä sanoa, että lusikalla syötävää. Laitetaan se putsattu pala sivuun ja palataan sitten tähän toiseen. Eli sama homma. Tuossa noita irtokarvoja on, mutta niin ei muuta kuin veitsi tonne kalvo alle ja ruvetaan kalvoa pitkin viistämään. Sillä lailla. Siinä on 2 hirvenposkea nyt puistettuna, niin ne on valmiita. Niin joko ottaa pannulla vähän väriä ja laittaa tonne haudutuspataan tai sitten ihan tällaisenakin voi laittaa. Ei ole niin justiinsa, kunhan miten tykkää. Niin. Kyllä, palataan niin reseptin äärellä taas. Noin, sillä lailla saatiin posket irti hirvestä ja kotona siivottu nätin näköiseksi ne. Sitten on laitettu pakkaseen niitä ja nyt tällä hetkellä on 6 poskea, mistä tehdään tänään ruokaa. Että muutama jää vielä myöhemmälle talveen saadaan tehdä toinenkin kerta tätä ruokaa. Että nyt on 8 hirvestä on saatu tänä syksynä aikuisesta ja parista vasasta vielä päälle. Että kyllä niitä hyvin riittää ja kukaan muu ei niitä ainakaan toistaiseksi vielä halua kukaan ottaa muu mukaansa. Niin. Mutta ei sitä tiedä, nyt kun tekee tämmöisen videoreseptistä ja
tälleen, niin saattaa joku vaikka innostuakin, en tiedä. No, se on sen ajan murhe, mutta niin muuta esivalmistelua mitä on ollut, niin on keitetty tämmönen lihaliemi. Se on pakastettu. Eli hirven niskaa, muutamia juureksia on ollut siinä ja vähän vippuria sitten lisäksi. Niin kasakeittoja, siivilöintiä, rasioihin ja pakkaseen. Ja tuolla pärjätään tänään. Se saa olla ihan pakkasen tai jäätyneenä tänään, että tehdään tuosta punaviinistä, tehdään semmoinen kastikepohja tai liemipohja ja laitetaan tuo sinne sekaan. Ja sitten tuommoiseen pataan laitetaan sitten lihoja ja juureksia vähän laitetaan sinne sekaan. Niin sinne laitetaan ihan ensimmäisenä suolaa näihin lihoihin, niin se pikkasen kerkee imeytymään sen aikaa, mitä tässä muuta valmisteluja on. Niin sen verran ohuet nämä lihat kumminkin, että niin ei enää paljon kauaa kerkeä tätä suolaa imemään tässä, mutta sitten se on siellä liemessä kumminkin maustuu, niin se sitten saa lisää suolautua sit siellä. Sitten seuraava homma, niin ruvetaan noita meidän vihanneksia ja juureksia pilkkomaan pienemmiksi. Ja kuoretaan nuo porkkanat ja palsterinakat ja lantut tuossa. No niin, saatiin vihannekset kuorittua tai juureksihan nämä suurin osa on. Seuraava homma, niin pilkotaan niistä pienemmiksi sitten, että laitetaan semmonen kolmannes niistä semmosia ihan pieneksi kuutioksi, mitkä voi laittaa heti tässä karkea tonne padan sekaan ja sitten loput jätetään vähän isommaksi kuutioksi, mitkä laitetaan vielä jääkaappiin. Tässä vaiheessa se laitetaan sitten vasta ihan loppuvaiheessa semmonen tunti puolitoista ennen kuin ruoka on valmis. Pilkotaan nää tässä vaiheessa. Tässä on kyllä sen verran vähän porkkana, että taian kyllä pilkkoa tämän toisen kokonaan pienemmäksi. Jotain tosta. Tänne vielä sivu siitä ja pilkotaan sillä aikaa tää toinen, niin saadaan vähän tilaa tähän leikkuulaudalle. Ja tommosta puolikasta, niin valkosipulin saa laittaa muutamaa osaa, niin laitetaan kans heti kärkkiä sinne vuokaan tai pataa siis. Tuo jätetään pieneksi muhjuksi, nää pilkotaan vähän reilummiksi palasiksi. Sitten vielä lanttu tuosta ja otetaan sitä vaikka ton verran siihen alkuun ja loput pilkotaan pieneksi tai sitten vähän isommaksi kuutioksi. Noniin, sitten vedetään vielä nää ihan pieneksi että nää sit lähestulkoon sulaa sinne padan sekaan. Ja tämmöstä pientä kuutioa. Tehdään loputkin samalla tavalla. Noniin, saatiin ne pilkottua siitä ja seuraavaksi otetaan pekoni, pilkotaan se pieniksi siivuiksi tuosta ja laitetaan sitten kylmälle pannulle, niin se alkaa irrottaa rasvaa, niin siinä ruvetaan tekemään sitä lientä sitten noihin lihoihin.
Laudataan levy johonkin puoleen väliin päälle ja sitten nämä pekonit tänne pannulle rasvapuoli tuohon alaspäin, niin se rupeaa irrottelemaan rasvaa sitten sopivasti. Sitten voidaan tässä samalla laittaa jo näitä kasviksia tänne padan pohjalle ja laitetaan noin lihatkin tohon myös. Ja vähän voi kaivaa näitä osatosta tonne pohjemmas ja kasvista vähän siihen päälle ja sinne vaan. Hyvin mahtuu 6 poskea tossa kumminkin, tulee vielä pikkasen tätä tavaraa ja lopulta sitten loppuvaiheessa ne loputkin kasvikset, niin hyvin mahtuu. Laitetaan vielä pari voinokaretta sinne sulamaan sitten sekaan. No niin, alkaa hyvin irrottaa rasvaa tää pekonen. Voidaan vähän näitä naputella tästä toisistaan irti. No niin, ne alkaa hyvin olla luovuttanut rasvaa tuohon pannuun ja pikkasen on väriäkin tullut. Niin otetaan punaviiniä ja laitetaan sitä seuraavaksi sinne sekaan. Niin sopiva määrä. Se on varmaan aika hyvä. Annetaan alkoholi haehtua pois siitä ja sen jälkeen lisällään sitten tuo lihanliemi palikkakin sinne sekaan sulamaan. Viiniä meni semmonen noin pikkasen vajaa puoli pulloa, no ihan 1/3 pullo meni tuosta nyt tuohon ja se on varmaan tuolle määrälle ihan sopiva ja sitten jos niin kunhan nuo peittyy nuo lihat tossa, niin se riittää ja jos ne jää vähän vajaaksi, niin voi laittaa pikkasen vettä vielä päälle, että se ei meinaa mitään. Ei tätä viiniäkään ihan määrättä voi sinne laittaa, se maistuu niin paksulle muuta sieltä välistä. Se kiehuu, niin laitetaan tää lihaliemiköntti sinne sekaan seuraavaksi. Sitten voidaan sillä aikaa rouhia pippuria tonne. Sen minkä käsistä jaksaa, että saa sitä olla aika reilusti. Tuossa lihanliemessähän on itsessään pikkasen pippuria ollut sen liemen aikana, mutta niin sinne saa aika reilusti laittaa vielä lisää varmasti. Sitten voi laittaa laakerin lehti tonne. Meillä on 2 pientä tuossa, laitetaan ne, mutta 1 riittää oikein hyvin, että se on niin vahva makuinen tuo, ettei niitä tarvitse kovin monta sinne laittaa. Sitten laitetaan kuivattuja luumuja. Noin 2 kourallista, niin se riittää hyvin. Ja sitten rosmariinia reilusti. Ihan niinku sanan varsinaisessa merkityksessä reilusti. Katsotaan, niin saadaan varmaan laittaa vähän ehkä lisääkin jopa. No en tiedä, aika hyvä määrä taitaa olla. Kohta sulanut tuo lihanliemiköntti tonne ja annetaan se hetken aikaa kiehahtaa vielä. Suolaa tuossa lihanliemessä ei itsessään ole pekonista, mitä vähän irtoaa, mitä lihoihin on mennyt, niin pitää vähän maistaa, millaista tuosta liemestä tulee, tarviiko siihen vielä lisätä suolaa vaiko ei. Sitä on kumminkin helpompi sit lisäillä jälkeenpäin. Vähän hämmennellä ja annetaan tekeytyä, että nuo maut sekoittuu toisiinsa sopivasti. Niin tehdään pieni makutesti kohta suolaisuuden osalta. Levy oli semmoiselle keskilämmölle koko ajan, nyt lasketaan tohon ihan ykköselle se, että hiljakseen se siitä saa vähän aikaa porista. Sitten maistetaan vähän suolaisuuden taso. Joo, voi lisätä suolaa ihan huoletta vähän tonne. Antaa hetken taas tekeytyy vielä ja maistetaan vielä kerran. No niin, nyt saatiin suolaisuus kuntoon, niin seuraavaksi voidaankin siirtää tuo liemi tonne pataan.
Määrä on aika sopiva. Laitetaan ihan aavistuksen verran vettä sinne sekaan vielä. Noniin, sillä lailla. Siinä on nyt kaikki tavarat padassa sekaisin. Ja eikä niitä hirmu paljon tarvitse sekoitella sinne. Sitten kun niin jonkun tunnin siellä on uunissa ollut, niin sitten sitä saa sekoittaa vielä. Ne sekoittuu vähän paremmin nuo pikkasen pehmenneet lihat. Siirretään tää seuraavaksi tuonne uunin puolelle. Noin, sinne meni leiviuuniin se pata ja minulla näyttää tuo lämpömittari semmoista 130 tuossa. Et se on aika hyvä ja se kumminkin sitten laskee tuossa aikana. Mies sanoisin semmoinen varmaan 4-6 tuntia, riippuu vähän poskien koosta ja muutakin padan minkä verran sillä on tavaraa ja tällaista. Mutta sanoisin sähköuuniin semmonen 110-120 tasainen lämpö voisi olla semmoinen sopiva. Tuokin vähän näyttää ehkä yläkanttiin tuo uuni oma mittari. Mutta ei siinä. Palataan seuraavaksi myöhemmin. Katsotaan miltä se näyttää. No niin, tämän näköisenä tuli sitten toi pata pihalle uunista. Että se oli semmoinen reilu 7 tuntia nyt siellä ja 4 tunnin kohdalla laitoin noin vihannekset sinne sekaa pehmenemään, niin ne pehmeni kyllä aika hyvin. Että olisi voinut laittaa ehkä vaikka 1,5 tuntiakin myöhemmin. Alkoi noin lihat näyttää silleen, että ne pehmenis, mutta ottikin vähän enemmän vielä aikaa. Mutta ei se mitään. Ei ole mennyt mitenkään mössöksi noin vihannekset. Niin. Ei siinä. Ruvetaan seuraavaksi tekemään sitten valmista annosta tuosta. Siinä olisi annos hirven poskipataa, niin lähdetään seuraavaksi maistamaan. No niin, saatiinpahan pata valmiiksi lautaselle asti ja on kyllä hyvän näköistä. Että liha on kyllä tosi pehmeitä ja kasvikset, mitä maistoin tuossa pikaseen, niin oli kyllä sopivan pehmeitä ja kumminkin maku oli vielä hyvin tallellaan. Tää ei ole varmaan semmonen ruoka, mitä ihan hirveän moni on välttämättä tehnyt. Tai ainakin tuntuu siltä, että hyvin vähän on tullut vastaan, että joku on tehnyt hirvenposkia tai tällaisia. Naudanposki ja porsaanposki on jonkun verran näkynyt, mutta hirveästä harvemmin. Toki se on vähän semmoinen eläin, että sitä ei kovin moni välttämättä saakkaa saaliiksi. Mutta ei meillä ole koskaan kukaan ottanut hirvenposkia aikaisemmin kuin viime vuonna, mitä me oltiin. Ja ei kyllä vieläkään kukaan muu niitä ottanut. Mutta en sitä tiedä, vaikka joku innostus tämän videon pohjalta. Voin kyllä ehdottomasti suositella, että tää on kumminkin lihana tosi pehmeä ja tommonen hyytelömäinen, että se on tosi mehukas, että se ei mene kyllä kuivaksi ei millään. Lähdetään maistamaan ja aukomaan tätä lihaa, että tää kyllä on tosi pehmeä ja muree liha. Suola on sopiva ja punaviini on antanut hyvän maun tälle lihalle. Tää on kyllä parasta patalihaa mitä on. Ja niin kuin sanoin, niin nämä isommat vihannespalat, niin nämä on tosi sopiva pehmeitä ja makeita ja makutallella. Sitten tää luumo, niin tää antaa kivaa makeutta tänne liemen sekaan ja on nää hyvän makuisia itsessäänkin. Ihan ehdottomasti voi suositella kyllä tätä ruokaa. Tää on yksinkertaisesti, tää on todella hyvää. Ei muuta kuin hirvenpäistä kaivamaan poskia ja itse kokeilemaan. Tai sitten jos ei hirveä saa, niin melkein laajasta isommista kaupoista taitaa löytyy nykyään porsaanposkia ainakin ja naudanposkiakin varmaan paremmin varustelluista. Ei muuta kuin seuraavaa kertaa.